grazie, non è... Dai, vedi che fiume. Slick hai arrivo. Insomma, gai c'è buono da fare la volta. Ma chi è ricca? Ufa, fa la gai di qua. Che bello? Guardami un po'. Oh, si rasa. Kannalta, mutta myös sitten monipuolista ja lisää lasten liikkumista ja niin kuin leikkejä siellä päiväkotien pihoilla. Eli jokaisen kannattaa ulkoilla ja kannattaa viettää aikaa luonnossa. Joo, siis luonnolla on myönteisiä vaikutuksia niin psyykkiseen, fyysiseen ja se taas on hyödyllistä meidän immuunipuolustuksen kannalta. Eli edetään tämmöisessä kaupunkiympäristössä, jossa on myös se ei opi toimimaan kunnolla. Eli siis luontokosketukset on hyödyllistä seulomaan niitä vaarattomia ja vaarallisia bakteereja toisistaan. Ja on esimerkiksi todellamon allergisilta sairauksilta. Ja lisäksi tietysti niin kuin luonto on semmoinen puolista liikuntaa harrastamaan siellä. Eli periaatteessa voisi ajatella, että esimerkiksi tämä päivä, kun tulee tänne Viikin maatilalle viettämään aikaa, niin on vähän niin kuin raalaittaisi pankki. Että tämä on niin kuin kaikki oman terveyden eduksi myöskin. No kyllä, ilman muuta. Eli just tämmöiset Viikin kaltaiset palkat, paikat tai sitten vaikka kotieläinpihat, joissa pääsee rapsuttelemaan niitä eläimiä, niin ne on kyllä hyödyllisiä sitten ihmisen terveydelle. Sä niin kirjataan. Mutta toki näistä eläimistä on myös paljon iloa meille, kun voi seurata niiden touhuja. Voi sitten eläimet tuoda esimerkiksi turvaa ja lohtua myös vaikeissa elämäntilanteissa. Mitenkä sä Riikka huomaa jaossa? Totta kai löytyy kahvipiste, kahvia, makkaraa, pullaa on siellä myynnissä. Eli ehdottomasti heiltä voi kysellä sitten aivan mitä tahansa lehmien elämästä ja kannattaakin kysellä rohkeasti. तिम्रो पनि टाइम आउँदै छ त्यस्तो गर्ने पानी के रहेछ दादा कुदै गएर खोइ खोइ दादा चरी देखे बाबु बस